Noniin! Uusi kamera, uudet pujet. Jotenkin tälläin. Sinne päin. Ja tonne päin. Jee! Se on ne viistotunnelma, on niinku kaikista parissa semmonen niinku tuulee tänne ja tonne ja noin. Mut tossa on testivideo. Inkivääri ollut Stones Kinder Joe Alkoholik Kinder B 4.0 meininkiä. Mistähän mä saan sen korkin auki? Se mulla meinaa, se oli niin monta. Nyt ei löydy yhtäkään, kun tarvitsi. Oho, kun pörsee. Jumalauta. On se nyt perkele kumma. Tässä tomputteet sitten. Noin, noin. Pihdit. Räihälle terveisiä. Tällainen pullot aukee. Näin. Aikas imelän tuntusta tuvaksua. Ollut kylmässä jo pitkään. Mut eiköhän maistella. Haju on kuna tai tuoksu on kuna semmonen niinku mun sieräimeeni. No en mä tiedä. Onpas yllättävää. No enpäs tiedä kuule. No, ehkä voi närästävää olla, mutta tuoksi oli kyllä 1,5/5. Mutta maku on kyllä yllättävän ihmeellisen hyvä, että